Onko kilpailijoista erottautuminen kulmakivi sinun strategiassasi? Jos on, niin kannattaa vielä kerran kysyä, erottaudummeko oikeasti? Mä olin tekemässä strategiaa yhdessä palveluyrityksessä, jossa kilpailijoista erottautuminen tuotiin vahvasti esille. Hieno homma! Ryhdyttiin työpajassa kaivamaan erottautumistekijöitä esiin ja lähdin sitten haastamaan ajatuksia happotestillä, ja syväluotauksen jälkeen tuli selväksi, että ne tekijät, joita luultiin erottautumistekijöiksi, olikin tosiasiassa hygieniatekijöitä. Kilpailijoilla oli samat kilpailutekijät ja vieläpä hyvässä kunnossa. Sitten me aloitettiin oikeiden erottautumistekijöiden etsintä. Ideoitiin pitkä lista ja luotiin syväymmärrystä. Kuuspiikkisellä haravalla eli kriteeristöllä me haravoitiin kilpailutekijät, ja kappas löydettiin 4 uutta, todella vahvaa erottautumistekijää. Loput jäi hygieniatekijöiksi. Tämä yritys tulee panostamaan vahvasti uusiin erottautumistekijöihin, ja se näkyy nyt myös strategian ytimessä.